Kiva ryhmä ja on kiva päivä. Meillä täällä Pinkopahvilan seutukotimuseossa on kohta se teatteriseurue Hyvä mieli. Olen tämän seutukotimuseon johtaja Diana Diänen Punarinta ja toivotan teidät tervetulleeksi katsomaan teatteriseurue Hyvän mielen esitystä, jonka nimi on Antti Puutarha. Antti Puuhaara. Tämä kokoelma koostuu esineistä. Artefakteista, joihin ei saa koskea. Juu, ei. Missä ovat? Nyt täytyy tietää. Ei saa koskea! Esineisiin ei missään nimessä saa koskea ilman hanskoja. Hanskat! Oi että, vahtimestari Ipattihan muistaa sadun alun ihan sanasta sanaan. Oikein sellainen täsmällinen, kuuluva intonaatio saa selvää. Hieman hänen jälkeensä oli pihan ilmestynyt kaksi vanhaa tietäjää. Ette tahtoisi tuota yöllä syntynyttä antaa minulle, Otto lapsekseni. Piipereen.